Sportin ja Ässien välinen ottelu on päättynyt täällä Vaasassa kotijoukkueen voittoon lukemin 5-1. Haastattelussa Ässien päävalmentaja Kari Kivi ja Sportin päävalmentaja Risto Duffa. Aloitetaan vierasjoukkueen kanssa. Eilen Ässille voitto lukemin 5-1, tänään samat lukemat, mutta tappio. Mitä asioita pelistä maalien lisäksi jäi mielestäsi puuttumaan? Kaikki. Että tämän päivän ainoa hyvä puoli, että Risto tässä vieressä mennä. Mun tarinat on ihan loppu. Tosta ei pysty kyllä sanoa, oli kaikin puolin, niin yksi joukko vei alusta asti ja. Ei pienintäkään pilkahdusta kyllä. Koetko, että missä erässä olisi ollut Ässillä annettavaa tämän pelin suhteen? Kai eka pari minuuttia meni ihan ok. Mut kyllä näki heti, että ei ole kyllä ihan lähiaikoina ollut. Että ei ole rivettäkään kyllä. Että yksi joukko oli tänään jäällä. Mitä luulet, että mistä tämä romahdus johtuu, kun vertaa tuohon eiliseen otteluun? No sen takia sanoin just tuossa, että oli itselläkin tarinat loppuun, että kyllä tässä pää on käynyt aika kovaa, että millä tämän olisi voinut estää. No Ässä palaa tästä sitten kotiin ja pelaa seuraavan kerran lauantaina. Mitä parannuksia tästä lähdetään tekemään? No olihan tässä nyt aika isot erot eilisessä ja tässä päivässä, että näistä täytyy kerätä näistä kuopista ja eikä tässä paljon muita vaihtoehtoja. Kiitos. Siirrytään kotijoukkueen pariin. Päävalmentaja Risto Duffa, onnittelut voitosta. Maalirikas ilta Sportille tänään. Minkälainen ottelu tästä illan edetessä kehkeytyi? Joo, ehtoota vaan kaikille. Ei se nyt ihan noin mun mielestä ollut, kun Karri kohteliasti tuossa vieraskoreena kertoi. Me oltiin aika tehokkaita siinä alussa, että se lähti viemään. Ja sitten senkin jälkeen me tehtiin niin kuin maalit oikeassa hetkissä. Että tietenkin meidän ykköskenttä oli erittäin tehokas taas, mutta nyt oli semmoinen iloinen asia, että siellä tuli aika leveällä rintamalla niitä maalintekoyrityksiä. Ja Ässät oli alati vaarallinen, näkee selvästi, että siellä on hyvä prosessi menossa, että ei antanut kyllä periksi yhtään. Oli mun mielestä loppuun asti vaarallinen hyökkäämisessä ja puolusti ihan sydämellä, että saatiin tehdä työ. Ja sitten se oli vähän meille vaikea, kun ei ole oikein ollut semmoisia tilanteita tässä tänä vuonna, että oltaisiin lähdetty viimeiseen erään siitä, että pitää pystyä pitämään kiinni se hyvä ote ja niin kuin taululla. Että. Mutta mun mielestä kuitenkin siinä onnistuttiin melko hyvin, että selvä. Tietenkin 5 maalia kotona lämmittää mieltä ja erikoistilanne pelaaminen toimii. Saatiin peli, ettei alivoimaisena laskettu maalia ja siinä oli kaikki niin kuin voittavan pelin elementit, ylivoimamaalit ja muut. Että sillä tavalla on tyytyväinen kyllä ilta, mutta ei me kyllä missään tapauksessa helpolla tänään päästä. No tästä on hyvä jatkaa kohti lauantaita vastustajaksi tänne Vaasaan saapuu Helsingin IFK. Kuinka Sport lähtee tähän otteluun valmistautumaan? Niin, tästä on pakko jatkaa kohti lauantaita ja hyvillä mielellä kun voitetaan. Kiitos Risto haastattelusta.